Olen Paloma. Olen 80-luvun lapsi. Olen biologi. Olen vihreiden kansanedustajaehdokas. Olen usein huolissani kaikesta. Huolissani luonnosta, huolissani tulevaisuudesta. Huolissani siitä, ettei tapahdu riittävästi ja tarpeeksi nopeasti. Jossain vaiheessa huomasin, että on helpompi olla mukana vaatimassa uutta, luomassa uutta, kuin olla pelkästään huolissaan. Järjestelmämme ei ole täydellinen. Konservatiivisuus ja välinpitämättömyys on ankeaa ja väsyttävää, raivostuttavaakin. Uskon, että useimmat meistä haluavat tehdä jotain. Ihmisille on annettava mahdollisuus vaikuttaa. Kun tekee itse, pelkää paljon vähemmän, ja silloin muutkin voivat pelotella paljon vähemmän. Pelko on voimakas keino hallita. Siitähän on pitkälti kyse vaikkapa rasististen liikkeiden nousussa. Meidän on pidettävä huolta siitä, ettei toisilla ole liikaa ja toisilla liian vähän töitä. Meidän on pidettävä huolta siitä, että jos tippuu työkelkasta, voi luottaa siihen, että on turvaa ja tulevaisuus. Suomalainen sosiaaliturva on vihdoin päivitettävä muuttuneen työelämän tasolle. Suomeen on saatava perustulo. Politiikan uskottavuus on kriisissä, siksi niin moni jättää äänestämättä. En usko, että politiikan kunnianpalautus tapahtuu heittelemällä tyhjää retoriikkaa. Politiikasta on tehtävä radikaalisti avointa. Suoralle kansalaisvaikuttamiselle on raivattava tilaa. Biologinen välinpitämättömyys ympäristökysymyksiin on minulle käsittämätöntä. Meillä on yhteinen tulevaisuus luonnon kanssa. Me olemme osa luontoa. Se on minulle lohdullinen ajatus. Se tarkoittaa myös sitä, että ympäristöongelmat on otettava tosissaan. Suomeen tarvitaan monimuotoista luontoa, monimuotoista työtä ja monimuotoista politiikkaa.